Hei ja tervetuloa kuuntelemaan. Mun nimi on Jaana Wessman. Mä oon lastenpsykiatri. Lastenpsykiatri on semmoinen lääkäri, joka ei anna rokotuksia eikä katso korviin, vaan mun tehtävä on auttaa, jos jollain lapsella on ongelmia vaikkapa vaikeiden tunteiden kanssa tai itsehillinnän kanssa tai keskittymisen kanssa. Tänään me puhutaan ADHD:sta, ADHD:n oireista, miten se tunnistetaan ja miten sitä hoidetaan. Puhe jakautuu ehkä silleen 3 osaan, että mä puhun ensin siitä yleisesti, että mitä aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriöllä eli ADHD:llä tarkoitetaan. Sitten puhun siitä, että mistä ne johtuu, ne oireet, ja lopuksi vielä siitä, että miten sitä hoidetaan. Kovin yksityiskohtaisesti näissä esityksissä ei mennä siihen, että mitä lääkehoitoja on olemassa tai miten täsmällisesti diagnoosi asetetaan. Ja semmoista samanaikaisten käytöspulmien hoitoa niin sivuan vaan osittain. Tässä on tämmöinen määritelmä aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriölle, joka on Käypä hoito -suosituksesta. Nyt on pakko sanoa ensin heti alkuun, että jos joku teille kovin varmasti väittää, että aktiivisuuden ja tarkkaavuuden häiriö on sitä tai tätä ja on olevinaan hyvin varma siitä asiasta, niin todennäköisesti hän erehtyy. Kukaan ei oikeasti ihan vielä varmasti tiedä, että mistä tässä ilmiössä on kyse. Me tiedetään, että se aivan varmasti on olemassa, me tiedetään siitä joitain asioita, mutta lopullista ymmärrystä syistä ja seurauksista ei vielä kellään ole. Käypä hoito määrittelee asian niin, että kyseessä on kehityksellinen häiriö, jonka seurauksena syntyy pysyvä ja pitkäkestoinen ja selvää haittaa aiheuttava toiminnan tapa, jossa henkilö on tarkkaamaton, mahdollisesti lisäksi hyperaktiivinen tai impulsiivinen tai molempia. Tämä on aika pitkä määritelmä ja tuommoinen pari kertaa joutuu henkeä vetämään, että saa sen luettua, mutta me käydään seuraavaksi läpi noi ydinkohdat siitä määritelmästä, niin asia selkenee. Eli ADHD ja liitännäiset tilat niin koostuu 3 ydinalueesta, joita on tarkkaamattomuus, hyperaktiivisuus ja impulsiivisuus. Jokaisella ihmisellä voi esiintyä, tai sanotaan, että kaikilla meillä ihmisillä riippumatta siitä, onko meillä ADHD vai ei, niin esiintyy joissain olosuhteissa kaikkia näitä 3 ominaisuutta. Sitten me puhutaan ADHD:sta tai ADD:stä, jos tarkkaamattomuutta on poikkeuksellisen paljon, ja ihmisille, jotka on tarkkaamattomia, voi olla hyperaktiivisuutta tai impulsiivisuutta tai molempia. Eli kaikkia noita kombinaatioita esiintyy kyllä. Tarkkaamattomuus on sitä, että on vaikea kohdistaa keskittymistä tiettyyn asiaan. Usein puhutaan keskittymisvaikeuksista, kun puhutaan ADHD:sta, mutta itse asiassa ADHD:n syvin olemus ei ole sitä, että ei pysty keskittymään, vaan se on sitä, että ei pysty tietoisesti päättämään, mihin keskittyy. Eli voi olla myös ADHD-ihmisellä sellaisia tilanteita, missä hän hyvin voimakkaasti keskittyy johonkin itseään kiinnostavaan tai motivoivaan tai huomion kiinnittäneeseen asiaan, ja hän ei pysty siirtämään huomiotaan pois siitä asiasta. Mutta tarkkaamattomuus voi esiintyä siis myös semmoisena vaikeutena ylläpitää pitkäjänteistä keskittymistä. Se voi näkyä semmoisena, että jos yrität keskittyä johonkin tehtävään ja kuuluu joku ääni tai tapahtuu ympäristössä joku asia, niin keskittyminen katkeaa ja kiinnittyy siihen häiritsevään asiaan poikkeuksellisesti voimakkaammin. Silloin me puhutaan häiriöherkkyydestä. Voi näkyä vaikeutena huomata kaikkia tarpeellisia yksityiskohtia tai vaikka ne huomaisi, niin olla ottamat niitä huomioon sit siinä kokonaistehtävässä. Se voi näkyä sillä tavalla, että kun vaikka opettaja puhuu koulussa, niin lapsi onkin ihan omissa ajatuksissaan ja kaikki menee ohi. Se voi näkyä vaikeutena suunnitella omaa toimintaa tai järjestellä tavaroita tai noudattaa ohjeita. Hyvin tyypillistä esimerkiksi ADHD-lapsille on, että vanhemmat sanoo, että hänelle ei voi antaa 2 ohjetta yhtä aikaa. Että jos sanot, että pese ensin hampaat ja mene sitten laittamaan yöpuku päälle, niin ei tule mitään. Pitää ensin sanoa, että pese nyt hampaat. Sitten kun ne hampaat on pesty, niin sitten sanotaan, että laita yöpuku päälle. Muuten ei onnistu. Tarkkaamattomuus voi näkyä myös sillä tavalla, että kun se keskeytys on tapahtunut, niin siitä on vaikeampi palata sitten takaisin siihen, mitä oltiin tekemässä. Eli se ei löydy se asia, mikä tässä nyt oli tärkein sieltä mielestä.
Varsinkin semmoisessa tilanteessa, jos se tärkein asia ei ollutkaan sen lapsen mielestä tärkein asia tai ADHD-aikuisenkin mielestä, vaan se on esimerkiksi opettajan tai pomon antama työtehtävä, joka ei ole omasta mielestä kauhean kiinnostava, joka keskeytyy. Et ne omasta mielestä kiinnostavat asiat meillä kaikilla toki löytyy aivoista helpoiten, mutta ADHD-ihmisillä vielä voimakkaammin se oma kiinnostus ohjaa sitä, minne huomio kiinnittyy, koska se tietoinen päätöksentekokyky siitä, mihin nyt keskittyisin, on se, mikä siellä on niin kuin ydinasia niissä haasteissa. Hyperaktiivisuudella me tarkoitetaan about suunnilleen samaa kuin ylivilkkaudella. Monet pienet lapset on vilkkaita. Kaikki ei ole, mutta monet pienet lapset on vilkkaita ja se on ihan ok. Pienemmät lapset on vilkkaampia kuin isommat lapset. Lapset on vilkkaampia kuin aikuiset noin keskimäärin. Mutta sitten ylivilkkaudesta me puhutaan, kun se vilkkaus on semmoista, että se ei niin kuin meinaa ollenkaan sammua. Ja se näkyy semmoisena tarpeena pikkusen liikehtiä koko ajan. Huomaatte, ehkä mulki on semmoinen tapa tässä koko ajan. Mä vähän heiluttelen käsiäni ja teen asioita. Osa meistä ihmisistä on semmoisia, että me keskitytään parhaiten, kun me ollaan ihan hiljaa paikallaan, eikä liikuta ja ajatellaan asioita. Osa ihmisistä on semmoisia, että me keskitytään parhaiten, kun me saadaan pikkusen liikehtiä ja olla liikkeessä. Tämä on pitkälti synnynnäinen ominaisuus, jota ei voi muuttaa. Ja semmoisilla ihmisillä, joilla on ADHD:hen liittyvää hyperaktiivisuutta, niin se taipumus liikehtiä tai tarve liikehtiä on vielä tavallista voimakkaampi. Tämä näkyy usein päiväkodissa ja koulussa semmoisena, että lapsen on vaikea istua tai seistä pitkään paikallaan. Aamupiirissä oleminen päiväkodissa ei onnistu luokkatilanteessa, kun pitäisi oppia, niin lapsi pitää meteliä tai lähtee luvatta pois paikaltaan tai sotkee kirjojaan ja pulpettiaan, heittelee kumeja ja näin poispäin. Nämä on yleensä myös niitä lapsia, joista vanhemmat sanoo, että hän oppi kävelemään 1,5-vuotiaana ja sen jälkeen hän ei olekaan pysähtynyt. Että se niin kuin näkyy semmoisena niin kuin jatkuvana haluna pomppia ja kiipeillä ja tutkia ja mennä joka paikkaan ja ikään kuin, ihmiset kuvailee, että he käy niin kuin kone tai Duracell-pupu, että kun se lähtee käyntiin, niin se ei pysähdy ennen kuin sitten patterit loppuu ja tulee uniaika. Isommilla ihmisillä se semmoinen niin kuin liikkeen hyperaktiivisuus, mitä me sanotaan motoriseksi hyperaktiivisuudeksi, niin usein rupeaa sammumaan. Aika harva 12-vuotias on enää semmoinen, että hän niin kuin ihan oikeasti olisi aivan koko ajan liikkeessä. Mutta ADHD-ihmiset usein kuvailee, että se niin kuin liikehtimisen tarve ei ole sammunut, vaan sisäisesti heillä on edelleen semmoinen olo, että he haluaisivat koko ajan liikkua tai koko ajan puhua tai pitää jotain ääntä. Kolmas osa-alue, impulsiivisuus. Impulsiivisuus tarkoittaa sitä, että kun ihmiselle tulee joku mielijohde tai hän näkee jonkun asian ympäristössään tai tapahtuu jotain, niin hän reagoi siihen välittömästi ja usein voimakkaasti. Tämä näkyy koulussa esimerkiksi sellaisina asioina, että ADHD-lapset eivät välttämättä malta viitata. He päläyttävät vastauksen heti, kun ope on kysynyt kysymyksen tai ennen kuin edes se kysymys on mennyt loppuun ja he arvaa, että mitä ollaan kysymässä. Tämä näkyy helposti sillä tavalla, että kun lapsi näkee ympäristössään jotain, mikä häntä kiinnostaa, niin hän on mennyt sen luokse ennen kuin hän on ajatellut, että kannattaako tuosta mennä. Esimerkiksi onko välissä suojatie tai onko jotain muuta, minkä takia pitäisi mennä. Impulsiiviset lapset on huonoja odottamaan, yleensä niin kuin ihan mitä tahansa, odottamaan paikallaan bussia, odottamaan, että aikuinen auttaa, odottamaan, että tulee oma vuoro. Ja sitten se näkyy semmoisena niin kuin häsläämisenä, vaihdetaan nopeasti toiminnasta toiseen tai keskeytetään muita, tuppaudutaan johonkin leikkiin mukaan ilman, että ensin katsotaan, että mitä siinä on menossa. Ja sitten se näkyy semmoisena, mikä on hyvin tavallinen syy, että miksi lapset tulee meille hoitoon, semmoisena, mitä me sanotaan tunneimpulsiivisuudeksi. Eli se tarkoittaa sitä, että kun tulee joku iso tunne,
kiukku tai ärtymys tai ilokin, niin lapsen reaktio siihen on välitön ja hyvin voimakas. Se johtaa semmoiseen, mitä sitten me arkikielessä sanotaan raivareiksi tai kilareiksi. Mutta joskus myös positiivisten tunteiden kanssa semmoiseksi, että jännittäminen tai ilo menee ihan överiksi. Ja sitten ei pystykään tekemään sitä asiaa, joka tuntui iloiselta tai kivalta. No sitten siellä määritelmässä oli semmoiset termit kuin pysyvä ja pitkäkestoinen. Me ollaan kaikki vähän näitä kaikkia osa-alueita, niin kuin mä sanoin. Jokainen aikuinen tietää, että jos pitäisi täyttää veroilmoitusta ja ulkona sataa vettä ja oot riidellyt puolison kanssa ja just tuli Vilma-viesti, jossa lukee, että lapsen läksyt on tekemättä ja on nukkunut huonosti edellisen yön, niin eihän siitä veroilmoituksen täyttämisestä tule yhtään mitään. Se menee semmoiseksi, että no keittäisinkö kahvit ja saattaisin vaikka tiskatakin ennemmin. Ja sitten jos on kaunis päivä ja puoliso ja lapset on ollut kuin enkeleitä ja olet nukkunut hyvin ja tänään ei tarvitse tehdä mitään ja saa istua sohvalla vaikka katsomassa lempisarjaansa televisiosta, niin ei mitään vaikeuksia ole keskittyä siihen sarjan katsomiseen. Ja myös ADHD-ihmisillä oireet vaihtelee olosuhteiden mukaan. Et ei ole semmoista ADHD-ihmistä, jonka keskittymättömyys tai muut oireet niin näyttäytyisi aina samanlaisena. Mutta jos kyseessä on ADHD, niin silloin oireita on ikään kuin niin sanotusti ollut aina. Aina ei tarkoita, että ne olisi aina ollut samanlaisia tai niistä olisi aina ollut haittaa, mutta jos tarkkaavuus on ollut ihan ok ja priimaa 10-12-vuotiaaksi asti ja sitten yhtäkkiä tapahtuu jotain ja se hajoaa se tilanne. Sitten meidän täytyy miettiä, että mikä aiheutti nyt tämän tilanteen muuttumisen, että tapahtuuko siellä jotain. Kaikille lapsille ei ole ollut haittaa siitä heidän ADHDstaan ennen kuin sitten, kun vaikkapa koulutyö menee niin vaikeaksi, että siihen täytyisi pystyä pitkäjänteisesti keskittyä. Mutta sitten kun me ruvetaan kaivelemaan sitä, että no minkälainen hän oli pikkulapsena, niin kyllä sieltä usein sitten käy ilmi, että hän oli hyvin vilkas ja kyllähän häntä täytyi paljon vahtia tai sitten toiseen suuntaan, että hän oli semmoinen, joka oli aivan omissa maailmoissaan pikkuhaaveilija eikä kuullut koskaan mitään ohjetta, mitä sanottiin. Että se löytyy sieltä kyllä taaksepäin katsomalla sit yleensä. ADHD-oireet voi hyvin voimakkaasti vaihdella olosuhteiden mukaan, niin kuin meillä muillakin, mutta semmoisia kausia, että ne kokonaan häviäisi, että niin kuin mitään semmoista luonteenpiirteenkään tasoista ADHD viittaavaa ei jäisi. Niin jos semmoisia pitkiä kausia on, niin sit pitää taas miettiä, että onko tämä ehkä jotain muuta. Määritelmällisesti, jos lapsella on vaikeuksia hillitä itseään tai keskittyä vain yhdessä ainoassa kontekstissa, esimerkiksi vaan äidin kanssa toimiessaan tai vain koululuokassa, niin silloin kyse ei ole ADHDsta. Meillä täytyy olla vähintään 2 kontekstia, jossa ne oireet ilmenee, jotta me voidaan ajatella, että nyt on niin kuin kyseessä semmoinen säännönmukainen ihmisen toimintatapa. Mutta niiden ei tarvitse esiintyä kaikkialla. Et voi esimerkiksi olla ADHD-lapsi, jonka on vaikea keskittyä koulussa ja joka vapaa-ajalla helposti tulistuu heti, jos tulee pienikin harmi, mutta pärjää vaikkapa futistreeneissä aivan erinomaisesti. Sitten siellä oli semmoinen termi kuin kehityksellinen häiriö. Kehityksellisellä häiriöllä me tarkoitetaan sitä, että se haaste on syntynyt hyvin varhain lapsuudessa tai jopa ennen syntymää ja että se vaikuttaa tiettyjen taitojen ja kykyjen oppimiseen. Tässä me puhutaan tarkkaavuuden säätelyn taidoista. Mä oon piirtänyt tuohon tommosen kaavion, jos ajatellaan, että tuolla vaaka-akselilla on ikävuodet. Jos tavallinen taitojen oppiminen menisi sinistä käyrää eli ylintä käyrää, tämä suunnilleen vastaa sitä, miten tarkkaavuuden säätelyn taidot kehittyy, että ne tuossa 3-8-vuotiailla kehittyy voimakkaasti ja sitten hitaammin myöhemmin. Niin kehityksellisiä häiriöitä meillä voi olla esimerkiksi semmoisia, kun tuolla on toi punaisella piirretty käyrä, joka saavuttaa sen ylimmän käyrän, missä kyse on vain siitä, että tämä lapsi kehittyy vähän hitaammin kuin toiset lapset, mutta hän on menossa sinne kuitenkin sinne ihan. Että 13 ikävuoteen mennessä saavuttaa sitten muut keskimääräisen tason. Sitten meillä on semmoisia lapsia, joilla
Alkuun se kehitys ehkä näyttääkin menevän muiden mukana, mutta sitten se onkin menossa kohti jotain lopullista semmoista tasoa, mikä ei ihan tule saavuttamaan toisten lasten taitoa. Ja sitten toki semmoisia lapsia, jotka on alusta asti jäljessä ja ovat jäljessä sitten myös myöhemmin. Et paitsi tarkkaavuuden säätelyhäiriöissä, niin tämmöisiä kehityksellisiä häiriöitä voi olla esimerkiksi lukihäiriöt tai kielelliset kehityshäiriöt tai erilaiset hahmottamisen häiriöt, joilla lapsilla voi olla vaikka liikunnan ja liikkumisen oppimisessa vastaavia vaikeuksia. Tällä hetkellä me ei osata mitenkään ADHD-lapsesta. Jos me huomataan tuolla 5 vuoden kohdalla, että nyt ollaan jäämässä jälkeen, meillä ei ole mitään keinoa ennustaa, mikä tulee olemaan lopputulos. Sillä ei sinänsä ole mitään väliä, koska kaikki tukikeinot, mitä me voidaan käyttää, olisi samanlaisia joka tapauksessa. Et vaikka me tiedettäisiin, niin se ei vaikuttaisi siihen, mitä me nyt tehtäisiin. Se toki vaikuttaisi esimerkiksi siihen, että aikuiset osaisivat suhtautua ja ennakoida, että millaista elämä tulee olemaan muutaman vuoden kuluttua, mikä helpottaisi omalta osaltaan asioita. Mutta sitä me ei valitettavasti vielä osata tehdä. Psykiatrisesti me puhutaan häiriöstä vaan, jos ominaisuudesta on ihmiselle jotain haittaa. Persoonallinen saa olla, eksentrinenkin saa olla niin erikoinen kuin haluaa tai niin erikoinen kuin millaiseksi on syntynyt. Ja jos ei siitä ole mitään haittaa, niin se ei ole psykiatrille kuuluva asia. Ja silloin se on enemmän sellainen asia, että maailman pitää sopeutua siihen, että ihmiset ovat joskus erilaisia. Mutta ADHDsta, kun tullaan psykiatrin vastaanotolle, niin siinä on oikeastaan 4 semmoista tyypillistä tulosyytä, jotka toki voi esiintyä yhtä aikaakin. Ensimmäinen on se, että on vaikea oppia koulussa. Keskittyminen katkee, usein tulee paljon virheitä tai isossa ryhmässä ei mene ollenkaan ne opettaja-opetus ja ohjeet perille ja sitten rupeaa jäämään jälkeen. Aika monilla ADHD-lapsilla, jotka tulee meille hoitoon, niin on hankaluuksia kaverisuhteissa. Kun lapset on pieniä, niin silloin kaikki on vähän vilkkaita ja leikit on lyhytjänteisiä, mutta sitten kun siinä sanotaan viskari-iän jälkeen 5 vuodesta eteenpäin, leikit tulee pitkäkestoisemmiksi ja monimutkaisemmiksi ja lasten niin kun keskittymiskyky ja itsehillintä yleisesti kasvaa, niin saattaa käydä niin, että ADHD-lapsi ei pääse leikkeihin mukaan, kun muut rupeaa karttamaan semmoista heidän mielestään liiallista menoa tai koska hän ei pysty pitämään mielessään juonellista leikkiä eikä pysty liittymään siihen samalla tavalla. Tai siksi, että impulsiivisuuden vuoksi riitoja syntyy tosi helposti. Valitettavaa on, että tosi paljon ADHD-lapsia tulee hoitoon niin kuin masennusoireiden vuoksi. Erityisesti tämä on meidän yhteiskunnassa tyttöjen ongelma, että he ovat skarpanneet niiden keskittymisvaikeuksiensa kanssa sinne jonnekin 3., 4., 5. luokalle. Ja aikuiset ei ole niitä ikään kuin huomanneet. Jos ei ole semmoista voimakasta ulospäin suuntautuvaa liikehtimistä ja tunneimpulsiivisuutta, mitä tytöillä on vähemmän keskimäärin, niin silloin helposti käy sillä tavalla, että aikuiset ei huomaa sitä ongelmaa ja lapsi tsemppaa ja se huolimatta siitä, että hän yrittää ja koko ajan ikään kuin kompensoi sitä vaikeuttaan, niin hän on semmoisen jatkuvan muistuttelun ja moitteiden ja ärtymysten ja vilmaviestien kohteena, mikä sitten vaikuttaa siihen, että mieliala laskee, itsetunto laskee, lapsi uupuu siitä yrittämisestä. Sitten tullaan kontaktiin silleen, että kun tämä on aivan masentunut ja lääkäri toteaa, että ei se nyt ehkä olekaan masennus tässä se ensisijainen juttu, vaan tämä lapsihan on ihan burnoutissa. Toinen hyvin tavallinen, ehkä sitten päinvastoin pojilla tavallinen kontaktiin tulotapa on käytösongelmat. Eli lapsi tulee sillä tavalla, että tämä on tämmöinen, joka saa kilareita tai käy muihin käsiksikin tai on semmoinen lapsi, joka on helposti houkuteltavissa kaikkiin tollon töihin, niin kuin varastamaan kaupasta tai heittelemään kiviä ikkunoihin. Koska kun toinen ehdottaa, että heitettäisikö, niin ADHD-lapsi saattaa olla jo heittänyt
ennen kuin hän miettii, että mitä hän sille ikkunalle käy, kun siihen kiven heittää. Ja sitten nämä lapset on semmoisten itseään toteuttavien ennusteiden kohteena monesti, että heille saatetaan sanoa, että kun sä oot aina tommonen ja kun sun kanssa aina tulee riitoja ja mitähän sustakin isona tulee. Ja lapset on siitä ovelia, että he toteuttaa aikuisten oletuksia. Ei niitä niin kuin meidän toiveita, että minkälaisia me toivoisimme, että lapsemme olisivat, vaan niitä meidän joskus ehkä ääneen lausumattomiakin tai tuommoisessa puolihuolimattomassa tilanteessa sanottuja oletuksia, että minkälainen tämä lapsi on. No niin, jotta ei menisi ihan hirveän negatiiviseksi, niin tässä vaiheessa on todettava myös, että ADHD-ominaisuudet on myös semmoisia, mistä voi olla ihmiselle hyötyä. Ja ADHDn hoidon tarkoitus ei ole poistaa ADHDta ihmisestä, vaan vähentää niitä haittoja ja lisätä tai saada ne hyödyt käyttöön. ADHD-ihmiset on usein energisiä. Heidän on helppo tarttua toimeen. Kun suunnitelma on tehty, niin he lähtisivät heti toteuttamaan eikä jahkailisi. ADHD-ihmiset on hyvin idearikkaita ja luovia. Siitä on semmoinen hauska tutkimuskin, missä annetaan ADHD-ihmisille ja tavallisille ihmisille tehtäväksi keksiä mahdollisimman monta käyttötapaa jollekin tavanomaiselle esineelle, esimerkiksi tiiliskivelle. Ja neurotyypilliset ihmiset yleensä keksii niitä 5-6 semmoista tiiliskiven käyttötapaa, mihin nyt tiiliskiviä on tapana käyttää, ja sitten he rupeaa pureskelemaan kynänsä ja keksii ehkä 2-3 lisää. Semmoinen ihminen, jolla on hyvin vilkkaasti toimivat aivot, jotka tosi paljon muodostaa assosiaatioita, niin kuin ADHD-ihmiset on, niin he alkaa kirjoittaa niitä tiiliskiven käyttötapoja ja he ei pysähdy ennen kuin on paperi täynnä. Koska tehtävänannossa ei sanottu, että niiden pitää välttämättä olla mitenkään järkeviä. Kaikki tulee sieltä paperille. Monilla ADD- ja ADHD-ihmisillä on semmoinen hyperfokusmoodi, semmoinen keskittymisen tapa, missä kun asia on tosi kiinnostava heille itselleen ja he ovat hyvin motivoituneita siihen, niin he pystyvät keskittymään siihen niin kuin koko aivojensa voimalla sillä tavalla, että siitä voi olla haittaa semmoisessa tilanteessa, kun esimerkiksi pitäisi huomata, että kello on jo niin ja niin paljon ja pitäisi lähteä sinne ja tänne ja fokus onkin vaan siinä tehtävässä, mikä on sen kokonaan vienyt. Tai siitä voi olla haittaa sillä tavalla perheessä, että isä voi huutaa keittiöstä syömään 12 kertaa, ja jos lapsi on siinä hyperfokuksessa omassa tekemisessään, niin ei ihan varmasti tule. Että nämä on niitä, mistä me sanomme, että talo voisi palaa ympäriltä, eikä hän havahtuisi siitä kirjastaan tai pelistään. Se uppoutumisen taito, silloin kun se vie mukanaan semmoiseen hommaan, niin kuin vaikka tietokonepelin pelaamiseen yön läpi, mikä ei ole terveellistä tai välttämättä rakentavaa, eikä aina semmoistakaan, mitä ihminen itse haluaisi tehdä, niin se voi olla haitallinen, mutta se toisaalta on myös semmoinen ominaisuus, mistä voi olla vaikkapa taiteilijan tai tutkijan työssä tosi paljon hyötyä. Ja jos on kiinnostunut vaikka jostain urheilulajista, niin sillä uppoutumisen taidolla saattaa pystyä harjoittelemaan sitä lajia huomattavasti pitempään kuin joku neurotyypillinen ihminen, joka olisi jo kyllästynyt ja lähtenyt syömään ja muualle. Myös semmoinen hyöty, mikä ADHD:sta voi olla, on se, että vaikka häiriöherkkyys yleensä on semmoista, että se häiritsee niin kuin keskeyttää toiminnan, niin siitä voi olla myös hyötyä semmoisissa tilanteissa, kun ne ärsykkeet oikeasti pitää havaita. Esimerkiksi jos tässä nyt salin takaosassa joku laite syttyisi palamaan, niin todennäköisesti se on meistä eniten ADHD-diagnoosia lähellä oleva ihminen, joka ensimmäisenä sen huomaa, koska se tulee hänen tajuntaansa. Mä oon tässä puhunut vähän vaihdellen ADHD:sta ja ADD:stä. Se H siellä ADHD:ssä tarkoittaa hyperaktiivisuutta, eli sitä ylivilkkautta. Me puhutaan ADD:stä silloin, kun ihminen on tarkkaamaton, mutta niitä hyperaktiivisuusoireita ei esiinny. Impulsiivisuutta voi olla, mutta ehkä tavallisempaa ADD-diagnoosin saavilla ihmisillä on semmoinen alireagoivuus, että he ei niin kuin reagoi tavallisenkaan verran. Sitten me puhutaan ADHD:sta silloin, kun ihminen on tarkkaamaton ja lisäksi hyperaktiivinen tai impulsiivinen.
Ja nykyään me ajatellaan, että nämä on oikeastaan niin kuin pohjimmiltaan kyse on siitä samasta tarkkaavuuden säätelyn erityisvaikeudesta, ja se, että miten se ilmenee, liittyy enemmän siihen, että onko ihmisellä niin kuin vilkas luonne vai ei. Ja sen mukaan ne esiintyy eri tavalla. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin se semmoinen meniä-tyyppi, ylivilkas tyyppi on pojilla tavallisempi ja haaveileva tyyppi tytöillä, mutta tämä ei ole mitenkään yksi yhteen. Ja osa siitä saattaa hyvinkin selittyä siltä, että me voimakkaasti edellytetään tytöiltä ja pojilta erilaista käyttäytymistä. Et kuinka paljon se on synnynnäistä ja kuinka paljon se on sitä, että lapset sopeuttaa sitä olemistaan aikuisen odotuksiin, niin me ei tiedetä. Ja samoin se semmoinen selkeä meniä-tyyppi, ylivilkas tyyppi on tosiaan pienemmillä lapsilla tavallisempi kuin isommilla. Yleensä se hyperaktiivisuus niin sanotusti sammuu ensimmäisenä noista oireista. Niin kuin mä sanoin, niin tavallinen tapa, miten ADHD löytyy, on se, että lapsi tulee tutkimuksiin käytösongelmien vuoksi. Että hän menee joka paikkaan, vaikka kielletään ja hyppii pois ruokapöydässä ja aamupiirissä ja luokkahuoneessa ja ei kuuntele, kun sanotaan ja ei tottele, kun sanotaan ja ei tee sitä ja ei tee tätä ja saa raivareita ja on kaikin puolin hankala. Niin näistä pitää muistaa aina se, että ADHD-lapsi ei pääsääntöisesti tee näitä niin kuin ilkeyttään. Ne on sellaisia asioita, millä hän ei voi mitään. Ja yleensä ADHD-lapsi sitten kouluiän viimeistään saavutettuaan on varsin tietoinen siitä, että miten pitäisi toimia, mutta hän ei siitä huolimatta pysty toimimaan näin. Jotta ihminen voi toimia oikein jossain tilanteessa, niin hänen täytyy ymmärtää, mikä on oikein, hänen täytyy haluta tehdä oikein ja sitten hänellä täytyy olla riittävät taidot. Varsinaisessa puhtaassa ADHD:ssa niin ne ymmärrys ja halu on siellä kyllä, mutta taidot on se, mistä puuttuu. Me puhutaan uhmakkuushäiriöstä semmoisen lapsen kohdalla, jossa ongelmana on semmoinen lähtökohtainen kielteinen tai piittaamaton suhtautuminen ohjeisiin ja sääntöihin. Ja se on ADHD:sta erillinen ilmiö. That said, niin ADHD-lapsi herkästi kehittää liitännäisen uhmakkuushäiriön, jos hän kasvaa semmoisessa ympäristössä, missä hänet ikään kuin kasvatetaan uskomaan, että hän ei kuitenkaan pysty. Niin silloin on psyykkisesti helpompi monien meistä ajatella, että ei mua kiinnosta, en mä viitsi, mä en halua edes yrittää, kun toistuvasti ja jatkuvasti epäonnistua. Ja sen takia nämä ongelmat esiintyy usein yhdessä. Eli tässä on vielä kertauksen vuoksi tämä kuva. Tarkkaamattomuus, klassinen ADD-ihminen on tuolla puhtaan sinisellä alueella, pelkästään tarkkaamaton, ei hyperaktiivinen eikä impulsiivinen. Sitten semmoinen perinteinen ADHD on tuolla keskellä, missä esiintyy kaikkia noista oireista. Ja sitten tosiasia on se, että meillä on tarkkaamattomia ja impulsiivisia ihmisiä, jotka ei ole hyperaktiivisia, tarkkaamattomia ja hyperaktiivisia ihmisiä, jotka ei ole impulsiivisia. Meillä on myös ihmisiä, jotka on hyperaktiivisia ja impulsiivisia, mutta ei tarkkaamattomia, mutta silloin me ajatellaan, että kyse on jostain muusta kuin näistä tarkkaavuuden säätelyyn pohjaavista asioista.